rakastuu rentuihin. Sano vaan tuomas, sano vaan miksi tuomas. Miksi naiset rakastuu rentuihin? No kerro solu pari Annaa, Sannaa, Hannaa, Susannaa. Sellaista säätö, ettei kovin moni handlaa. Oli baari Mirku, joka kato mulle drinkkejään ja kyseli, et ollaks me menossa minnekään. Joutu skippaa sen yli, kun toi tanssijatti pahti mun syliin. Ja oli vaikee pysy pokkana, kun sain chiigaa, miten se käytti kloppaansa. Ja vaihdoin lento emo lennos, takaraivos paino mieli kuva kymppi kerhost. Sit oli juontaja, joka tykkäs räppäreist, kiva chiigaa, se vaan puhu liikaa. Se meni huuto ja haukkumiseen, siin teten mä kannan vastuut. Vois lulla, et se loppu oven paukkumiseen, ne palaa aina kun rahaa mun taskus. Miksi naiset rakastuu rentuihin? Mä en tiedä, mut se sopii mulle. Miksi naiset rakastuu rentuihin? Ei mä en tiedä, mut se sopii mulle. Muusikoita, räppäreitä, tatuoituja kaljupäitä. Miksi naiset rakastuu rentuihin? No kerro siitä. Liisoi, Lindoi, Iinoi, Niinoi. Luuleks mä itsestäni liikoin? Niin oli hyvän perheen tyttö, joka tykkäs mun stylist. Mut soitti aamuyöstä, kiros mun laisiin. Koitti saada mut tossun alle. Mä otin tossu talle, tuli taiteilija, tyttö joka taiteilija vaiheili, vaikeili, kaksi taiteilijaa menee vaikeeksi. Vaihdoin malliin ulkonäöstä, oli hajalla, tyttö ei vaan osannut syödä ja vihty radalla. Oli nuori mimmi, joka diggas raasta, mut halus omistaa ja tykkäs raamasta. Taas menee huuto ja haukkumiseen, siin teten mä kannan vastuut. Vois luulla, et se loppuu oven paukkumiseen, ne palaa aina kun rahaa mun taskus. Miksi naiset rakastuu rentuihin? Mä en tiedä, mut se sopii mulle. Miksi naiset rakastuu rentuihin? Ei mä en tiedä, mut se sopii mulle. Muusikoita, räppäreitä, tatuoituja kaljupäitä. Miksi naiset rakastuu rentuihin? No kerro siitä. Vaikka käyttäisin koko mun repertuaarin aina katoamistemppuihin. Mä oon täydellinen esimerkki siitä, miksi naiset rakastuu rentuihin. Vaikka käyttäisin koko mun repertuaarin aina katoamistemppuihin. Mä oon täydellinen esimerkki siitä, miksi naiset rakastuu rentuihin. Miksi naiset rakastuu rentuihin? Mä en tiedä, mut se sopii mulle. Miksi naiset rakastuu rentuihin? Ei mä en tiedä, mut se sopii mulle. Muusikoita, räppäreitä, tatuoituja kaljupäitä. Miksi naiset rakastuu rentuihin? No kerro siitä.